Noniin, tonne päin. Siinä. Vähän tonne päin. Siinä. Moikka! Moi! Nyt me kuvataan asioita, mitä en ymmärrä pojissa 2. Ja tää on niin kans ihan huumorilla tehty. Ja ei kannata triggeröityä tästä sitten. Niin, ja me ei väitetä, etteikö näitä tekisi myös tytöt, mutta ehkä pääasiassa pojat. Niin. Tai ainakin meidän lähipiirissä. Niin. Niin meitä ärsyttää nää, mitä pojat tekee. En tiedä samaistutteko, mutta... Ja kertokaa kommenteissa, että niinku, mitä te haluatte, tai niinku, mikä teitä ärsyttää pojissa, että me voidaan sitten ottaa niitä seuraavaan videoon. Niin jos pyydetään vaikka sitä Kallea tänne. Joo. Soitaanko me sille? No joo, vaikka. Moi. Moi. Niin, me ajateltiin, että olisit sä päässyt tänne. No en mä nyt pääse, kun mulla on nyt hyvä matsi kesken. Joo, no. Ei sitten mitään, moro. Moi. No. Silloin kun mä peli kesken, niin se ei tulla. Just. Siis mä laitoin sille Jormalle, että mä tykkään siitä. Niin siis kato mitä se vastasi. Mitä? Niinku mitä tohon voi vastata? En mä tiedä, kysy Kallalta, se varmaan tietää. Siis Kalle, siis mitä tähän voi vastata oikeesti, kun se laittoi mulle tollain, kun mä sanoin silleen, että Jormalle, että mä tykkään siitä, niin se laittoi mulle noin. Niin mitä siihen voi vastata? Tai jos sä oot niinku poika, niin eikö niinku tiiä, että niinku, mitä sä haluaisit tohon tyttö vastaa? On nyt hiljaa, kun en mä nyt kerkeä, kun mulla on hyvä peli tässä kesken. Lopetan jos se peli oikeesti jo. Keskity tähän, kun tää on oikeesti tärkeä asia. Moro! Terve! Mitä mies? Eipä tässä mitään. No joo. Mankilla tuli. Siis koska sä ton kortin sait? Mä sain sen pari viikkoa sitten. Voidaanko mennä sisään? Tää on hemmetin kuuma. Kisuiri! Kato, täällä on kissa! Joo. Meikö sä vähän sinne päin? Joo niin, mitä me nyt tehdään? No mä ajattelin tästä nyt lähteä kotia, kun siellä on kuulemma pizzaa tarjolla, niin... Sä tulit vasta! No mitä sitten, mulla on nälkä. Moro! Terve! Niin voinko mä kertoa sulle yhden jutun? Joo, antaa tulla vaan. Lupaat, että sitten kerro kellekään. En, oikeesti. Joo, sanoin jo. No, pikkurillilupaus. Noniin. Niin siis kun... Musta tuntuu, että mä tykkään vähän siitä Jormasta. Siitä, kun se on Lukan retardeen jätkä. Eikä oo. No oo. Ei oo. Miten niin retardeen? No se on vaan sellainen. Mut joo, antaa tykätä. Ei siinä mitään. Siitähän tykkäät sitten joo. Niin, mutta lupaat, että sitten kertoo. En kerro, en. Moro jätkä. Moro. Mulla on yksi superjymyjuttu oikeesti. Kerro. Siis, sä tiedät sen Kaisan meidän koulusta? Joo. Niin. Siis se kertoi mulle just äsken, että se tykkää siitä niiden luokan Jormasta. Jormasta? Mitä? Jormasta? Hyi! Se on se kaikista retardein jätkä niiden luokalta. Ei. Miksi? No en tiedä. Siis mä niin kerron tästä mun kavereille. Siis vitsit oikeesti niin. Kerro Jormallekin. Joo, Jormalle kerran. Jorma ilahtuu. Mamma kulta, mikä sinua vaivaa?